Koiviston Vesa sai 50-vuotiaana lääkäriltä sellaisen ukaasin, että ei välttämättä kävele koskaan. Selkä on aivan paskana ja jalka. Tänä päivänä äijä on Suomen mestari kehon rakennuksessa. Ikä on reilu 60. Katsotaan, pysyykö meikäläinen yhtään kyydissä. Päivää. Päivää. Sulla on lämmittely käynnissä. Joo. Kuinka paljon tällä hetkellä rautaa? 180 kiloa. Tää on tämmönen lämmitysvaihe. Kuinka monta kertaa viikossa käyt treenaamassa? 5 kertaa viikkoa. Ja siinä kerkeää palautua, vaikka ikä onkin jonkun verran? Joo, kun ohjelma on sellainen, että joka päivä niin tehdään oikeastaan 1 liharyhmä. Sulla tuli aikoja sitten jo lääkäriltä semmoinen tuomio, että välttämättä et koskaan kävele, niin Joo, nyt tilanne on tämä. Tässä oli tää saliomistaja Tapani Valkonen, niin teki minulle semmoisen reeniohjelman. Sitä noudatettiin silloin 7 kertaa viikossa. Ja saatiin jonkunlainen voimataso ja olen nostanut sen jälkeen niin isompia rautoja kuin moni tavallinen ihminen. Ja julistettiin, että maitopurkkikin on liikaa. Eli 2,40 nyt tällä hetkellä. Tää on semmonen edelleen verryttely, niinkö? No vähän lämmitellään 10 kertaa. Mistä tuli mieleen lähteä salille? No se oli kai se viimeinen ajatus sitten, että oli jostain lukenut, että täällä oliko näin joku paikallinen lehti, että Tapelo oli sali tuolla, niin minä ajattelin, että lähdenpähän käymään sillä, että ei se ota, jos ei se annakaan. Mutta siinä kävi silleen, että sehän antoikin. Jopa 80. Mitä helvetti vei sitä? Ai nyt on 400. Tässä on 400. No, voi. Noniin. Se oli 10. Kyllä. Sun vuorossa. No, Mä joudun jäämään nyt kelkasta. hirvittääkö se? No kyllä se hirvittää vähän. No, Pakko sanoa. Ja nyt tulee mukamas kevyttä reeniä, niinkö? niin tulee tämmöistä pitkäkestoista. 22,3 ja 4 niin ei ihan suoraan. No ei, antaa mennä vaan, nyt rupee nyt hyvä. Mennä vaan, jatka vaan. Mennä vaan. Vielä. Siitä se rupeaa tokenemaan. Miten se treenaaminen on erilaista nyt kun on ikää, sanotaan 20 vuotta enemmän, kuin silloin kun aloitit? Palautuminen on hitaampaa. Ei mitään muuta. 2 tuntia, 3 tuntia, niin pois lähes samanlaisen reenin. Kyllä sit vetää. Mutta et koe mitenkään, että se olisi, treenaaminen olisi jotenkin vaikeampaa, tai siis kehittyminen olisi vaikeampaa nyt vanhemmalla iällä? No kyllä se täytyy myöntää, että pitää vähän enemmän reenata kuin nämä nuoremmat. Mutta eihän se nyt ole mikään konsti tehdä 2-30 toistoa enemmän ja panna vähän enemmän rautaa sitten, jos jaksaa. Aika paljon näissä piireissä liikkuu kiellettyä ainetta, niin miten itse suhtaudut? En ota oikein niinku mitään kantaa siihen, että mikä se on. Jokainen saa niinku lystää luona täällä kyllä negatiivisiakin tämmöisiä esimerkkiä, että Niin. joku nuori kaveri, niin sehän turpoo. Tää perustuu periaatteessa siihen reenaukseen ja sitten oikeaan ruokavalioon. Siihen saat pilattua itses, kun vaikka reenaatkin, niin syöt vaan pelkkää sitä hiilihydraattia ja siitä tulee tällainen. Ei siitä ole mitään järkeä. Koska usein sitä muuten kehonrakenteena tulee peilautua kotona? Onko se joka aamu tai ilta vai? Ei. Jaksaako sitä enää? Ei sitä. Joskus tulee vilkastua. Miltä se kuntonaiku näyttää. Kun ennen vanhaa täällä oli, että on idioottien hommaa tää. Nyt täällä on tällä salillakin, niin täällä on liikkeenharjoittajia. Ja nyt on eläkkeellä oleva, sitten täällä on lääkäreitä.
että on kaikkea insinööriä ja kaikkea. Ihan laajasta laitaa näitä. Ei ne kaikki voi olla idioottia.